Tervehdys. Tähän jatketaan sitten Kyöni Dream Teamin valmennusta. Ja tänään on semmoinen aihe kuin kaveruus. Mä oon tässä niinku miettinyt tavallaan sitä elämänviisautta, että tavallaan totta kai sitä haluaa niinku ystävien luokse tuoda sen, mistä niinku itse on innostunut ja mikä on antanut itselle mahdollisuuden nousta ihan niinku uudenlaiseen elämään. Ja se mitä mä oon niinku huomannut, että meillä näkyy tän ikäisillä ihmisillä, niin alkaa olemaan niinku monenlaisia asioita siellä, voisiko sanoa siellä selkärepussa. Ja tavallaan se tapa nähdä niinku elämää on niinku mutkistunut. Ja mä haluan tänään jutella sulle siitä, että oot sä mun kaveri tai et, niin mä toivon, että sä kuuntelet tän loppuun ja otat tästä niinku se viisauden, joka auttaa sua tällä hetkellä elämässä eteenpäin. Kun mä oon omille ystäville tuonut tavallaan tän Kyöni konseptin, mä oon kertonut kuinka ihmeellisellä tavalla me ollaan niinku lähdetty mukaan. Kuinka mahtavaa on tavallaan se, että Markku, joka vetää ja auttaa tätä meidän tiimiä, teki itse 4 kuukaudessa 4 000 euron kuukausiansiot 4 kuukauden työn jälkeen. Ja hän on tällä hetkellä ollut vuoden tässä toiminnassa mukana. Me Sirja Kullan kanssa ollaan oltu tässä vähän vähemmän aikaa mukana. Mutta se mikä on mahtavaa, niin meillä on niinku just oikeanlainen niinku esimerkki siitä, että kuinka tässä voidaan niinku onnistua, kuinka voidaan niinku päästä siihen, että tällä saadaan myös niinku taloudellinen vapaus, miten tällä tuoteperheellä saadaan itselle ja perheelle terveys ja kuinka ihania asioita ja ihmeitä siinä lähipiirissä tapahtuu. Ja tavallaan mä niinku pyytäisin, että tavallaan sä ajattelet tätä videoa sellain, että mä puhun sulle, vaikka sä et mua niinku tuntis, niin mä puhun sulle mun parhaalle ystävälle. Koska jokainen, joka tulee niinku meidän lähelle tekee tätä Kyöni liiketoimintaa, niin me oikeasti me toivotaan, että me voidaan olla aitoja. Me saadaan jokainen uskoa ihan mihin tahansa, se on jokaisen oma valinta, jokainen tulkoo uskolla autuaksi, se on aivan se ja sama. Mutta se mikä ei ole sama on se, mikä on meidän sydämen asenne, mikä meidän niin kuin, tapa kohdella itseämme, lähimmäisiä. Ja jotenkin mikä on meidän tapa tarttua niin kuin, elämähaasteisiin. Mä oon jotenkin itse surullinen omien kavereiden puolesta, koska se mitä tää Kyöni tuoteperhe ja konsepti on meille, niin he ei ole samalla lailla tästä niinku innostuneita. Se on toki jokaisen ihmisen niinku oma valinta, mihinkä hän lähtee mukaan. Mutta jotenkin se mitä me niinku nähdään on tavallaan se, että jokainen joka tän katsoo, niin ajatelkaapa sitä omaa elämäntilannetta, mikä teillä on. Tavallaan niin kun mä itse haluan ja tavallaan uskon asioista sillä lailla, että niin kun jokainen ihminen, kun se katsoo omaa elämää tällä hetkellä, se voi löytää sieltä asioita, mihinkä se haluaisi niin kun muutoksia, mikä voisi olla paremmin. Ja monesti me niin kuin ajatellaan, että mitähän niille asioille voi tehdä, että se tulisi parempaan jamaan. Ja monesti ne asiat jää vaan siihen ajatteluasteelle, että me ei niin kuin käytännössä kuitenkaan niin kuin tehdä niitä asioita. Ja tavallaan niin kuin se, mitä me nähdään tämän Kyöni tuoteperheen kautta, on tavallaan se, että tässä on niin kuin avain siihen, että me löydetään elämään oikeanlaisia muutoksia, me löydetään elämään oikeanlaisia ystäviä. Ja tavallaan niin kun mä voin kertoa tavallaan siitä, mikä on niin kun mulle itselle totta. Et esimerkiksi tämä Kyöni tuoteperhe,
itse käytän niin kuin Sunrisea aamulla, käytetään niin kuin Nitro Extremeä ja ollaan koettu niin kuin Sirjan kanssa yhdessä niin kuin molemmat ihmeitä jo pelkästään näiden tuotteiden käytössä. Niin tavallaan se, että kun on tavallaan helppo lähteä aamulla ylös, kun huomaa heti, että on voimaa, on draivia, on elämän iloa. Tämä on niin kuin tarkoitus tehdä niin kuin asioita. Ja se, mikä tavallaan mulla ja Sirjakullalla on sydämen asenne, on se, että anna hyvän kiertää. Se, mikä meillä toimii, se, mikä meillä auttaa elämässä, me toivotaan, että me voidaan tartuttaa se joillekin ihmisille niin, että siellä tapahtuu myönteisiä elämän asioita. Ja tavallaan sen takia me myös niin kuin valitaan ne ihmiset, keiden luokse me mennään, keille me mennään jutteleen. Ja tietyllä tavalla niin kuin mä haluan puhua myös sulle siitä, että meillä jokaisella ihmisellä on ne, niin kuin ne omat vaistot. Että tavallaan silloin, kun me ollaan rehellisiä itseämme kohtaan, silloin kun meidän sydämen asenne on puhdas, niin meillä on tietyllä tavalla niin kuin vaisto nähdä muista ihmisistä, että hei, ton kanssa olisi varmaan niin kuin kiva jutella, tota ihmistä mä haluaisin jotenkin auttaa ja tukea. Ja hei, tuossa ihmisessä on niin kuin jotain semmoista kivaa niin kuin potentiaalia ja niin kuin tsemppiä, että mä toivoisin, että toi ihminen niin kuin onnistuu elämässä. Ja mä luotan tavallaan niin kuin siihen viisauteen, että tavallaan niin kuin se on niin hienoa, että sen takia on niin kuin tärkeää, että me jokainen ihminen niin kuin valitaan niitä tavallaan, niin kuin, mitä kohtaa. Meillä on se vaisto siitä, että hei, ton luokse mä haluan mennä, tolle mä haluan tuoda elämään jotain hyvää. Kun jokainen tavallaan niin kuin tämän tekee, niin mä oon ihan varma, että jokaiselle meille löytyy ystäviä ihmisiä, jotka tavallaan haluaa olla meitä tukemassa. Mutta se, että kun mietitään, niin kuin, mitä se todellinen kaveruus on, niin mä näkisin, että yksi tärkeä avainasia siinä on niin kuin yhteys. Yhteys siitä, että mistä me voidaan niin kuin yhdessä innostua, mistä me voidaan yhdessä niin kuin onnistua ja missä me voidaan yhdessä tavallaan niin kuin tsempata niin, että se parempi elämä tulee meidän luokseen. Tämä Kyöni tuoteperhe ja konsepti on sellainen, että tavallaan niin kuin, tähän ei mitenkään muuten voi päästä niin kuin sisälle tähän asiaan muuta kuin tekemällä tätä. Se on ainoa vaihtoehto, se että sä luet niin kuin netistä asioita tai miten tahansa sä niin sanotusti tutustut, katot videoita, se on ihan okei. Mutta kuitenkin, jos me ollaan rehellisiä, niin ainoa tapa on se, että me annetaan tälle mahdollisuus. Ja tavallaan niin kun, sun on niin kun hyvä muistaa se, tavallaan, kun lähtökohtana on se kaveruus, niin tietyllä tavalla se, että silloin me päästään niin kun, tässä tapauksessa esimerkiksi mun ja ne, jotka tulee mun ja Sirjan Dream-tiimiin, niin te pääsette tavallaan siihen samaan maailmaan sisälle. Ja kun mä kerron sulle, että kuinka tavallaan niin kuin helppoa ja luonnollista tää on, että tavallaan nyt kun mun Sirjakulta käy tuolla yritysmaailmassa vielä töissä, mulla on tällä hetkellä ollut päivisin aikaa tehdä tätä Kyöni liiketoimintaa, viedä tätä eteenpäin, niin ajatelkaa kuinka helppoa se on. Aamulla kun mä menen iso omena kahville, mulla on siellä tavallaan niin kuin salkku mukana, mulla on käyntikortteja mukana. Mä katson sieltä ihmisiä, kenen pöytään mä voisin mennä, kenelle mä annan tavallaan niin kuin semmoisen niin kuin hyvän tuulahduksen siitä, että hei, mitä sulle kuuluu, hei, saaks mä istua tähän? Ja tavallaan niin kuin innostuneesti kertoo, että hei, vitsi mä oon löytänyt tämän ikäisenä, nelikymppisenä miehenä löytänyt semmoisen hienon asian, mistä mä haluan sullekin kertoa. Mä oon löytänyt semmoisen tuoteperheen, joka on auttanut mua masennuksesta, auttanut mun niin kuin perhettä voimaan hyvin ja elää niin kuin unelmia todeksi. Mä haluaisin kertoa siitä sulle, että onko sulla hetki aikaa niin kuin jutella. Ja tavallaan niin kuin se, että
mä ainakin niin kuin haluan olla elämässä semmoinen niin kuin hyvän tahdon lähettiläs. Että tavallaan ne ihmiset, joita mä niin kuin kohtaan, että tavallaan mulla ei ole mitään ketunhäntää kainalossa, mulla ei ole mitään epäpuhdasta sydämessä. Ja tavallaan niin kuin tässä hetkessä voisi sanoa jopa niin kuin tietyille niin kuin naisihmisille, että sinällään se on surullista, että tavallaan kun mä menen yksin, jos mä menen esimerkiksi niin kuin joku naisen luokse, niin mä tavallaan niin kuin vaistoon sen, että niin kuin yrittääkö toi niin kuin iskeä mua tai onko sille jotain niin kuin joku, mikä motiivi sillä on. Jotenkin se on surullista, että tässä ajassa niin kuin ihmiset ei tavallaan niin kuin enää ehkä jaksa sillä lapsenomaisesti uskoa niin kuin hyvää. Että on olemassa oikeasti hyviä ihmisiä, on olemassa oikeasti rakkaudellisia ihmisiä, on oikeasti ihmisiä, jotka haluaa vaan sulle hyvää. Et tavallaan jos minä tai Sirja tai kuka tahansa, joka on tässä liiketoiminnassa mukana, lähestyy sua, niin kuuntele hetken aikaa, mitä sillä ihmisellä on sydämelle ja kysele, kuulostele, pistä se koville tavallaan siitä, että mikä toi konsepti on, koska tämä kestää minkä tahansa niin kuin kyselemisen, ihmettelemisen ja tavallaan sä voit ihan rauhassa hakea, että onkohan siinä joku heikko lenkki. Ja sitten kun sä huomaat, että siinä ei ole mitään vikaa, siinä ei ole mitään heikkoa lenkkiä, vaan se on puhdas, se on toimiva, se on hieno kokonaisuus, niin sitten sä voit niin kuin rauhassa antaa itselle luvan, että hei, olisikohan tässä niin kuin jotain semmoista, mikä voisi auttaa mua elämässä eteenpäin. Se, mistä mä itse olen kiitollinen ja mitä mä haluan niin kuin tuoda niin kuin sun elämään, on tavallaan se, että mä itse olen muuttanut tänne joku aika sitten tänne Espooseen ja tosiaan asun rakkaani kanssa täällä. Ja nyt kun mulla on tää Kyöni tuoteperhe niin kuin mukana, niin mulla on tietyllä tavalla niin kuin, myös mä itse koen niin, että mulla on tietyllä tavalla niin kuin lupa lähestyä tavallaan niin kuin semmoisia ihmisiä, josta mä voin niin kuin iloita ja josta mä näen, että siinä on oikea sydämen asenne, siinä on oikea asenne itseä kohtaan, muita ihmisiä kohtaan, niin mä voin lähestyä niitä ja mä saan silloin itse valita, minkä tyyppisiä ihmisiä mä haluan mun lähelle. Koska totta kai me halutaan, kun me puhutaan Dream Teamista, niin me halutaan, että joka ikinen ihminen, joka tulee tähän mukaan, niin se voi tavallaan kokea, että hei vau, mä oon saanut nyt elämään jotain semmoista, joka auttaa mua tavallaan niin kuin voittaa itseni. Että niin kuin missä tahansa asiassa mä oon jotenkin jäänyt kesken, että mä haluaisin pystyä tekemään erilaisia asioita. Esimerkiksi mulle mä voin itse suoraan sanoa, että tavallaan niin kuin mulla on ollut semmoinen niin kuin tietty niin kuin ujous vielä tähänkin päivään saakka, että ei mun ole helppo mennä niin sanotusti oudoille ihmisille juttelemaan, jota mä en ole ikinä tavannut. Ei mulle se ole mitään yksinkertaista. Mun nyt tavallaan, kun on niin kuin semmoinen hyvä tuoteperhe, joka on puhdas, ja tavallaan kun sydämen asenne on se, että anna hyvän kiertää, niin hei, nyt mulla on myös lupa mennä juttelemaan ihmisille. Nyt mulla on tavallaan niin kuin lupa olla tuomassa jotain hyvää. Ja jokainen ihminen totta kai saa rauhassa tutkia asioita ja mä suosittelen, että sä otatkin asioista selvää tavallaan siitä kokonaisuudesta, mistä on niin kuin kyse. Että tavallaan samalla lailla kuin me, sä voit seistä tämän tuoteperheen ja tämän konseptin takana ja sanoa, että tämä on puhdas, tämä on toimiva, tämä on reilu ja tämä on antanut mahdollisuuden myös sulle elää unelmia todeksi. Mutta tavallaan, kun tämän kerran otsikko oli se kaveruus, niin ajattele tavallaan niin sitä elämäntilannetta, että kun mä monesti esimerkiksi itse kun on Golf Pro ja juttelen ihmisten kanssa golfista ja me innostutaan siitä ja ihan hieno jutella golfista, mutta se on kuitenkin vaan golfia. Mä toivon ja meille tulee se elämäntilanne, että meillä on Sirjan kanssa paljon sellaisia ystäviä, joiden kanssa me voidaan puhua tästä Kyöni tuoteperheestä, voidaan puhua niin kuin tuotteesta ja voidaan tavallaan niin kuin jokainen kertoa, että mitä oli elämä ennen tätä tuoteperhettä, ennen
kun mä lähdin tähän mukaan. Ja me voidaan niin kuin jokainen voi sanoa, että vitsi hei, nyt tavallaan tää elämän osa-alue mussa, aikaisemmin mä en pystynyt tekemään tämmöisiä asioita, nyt tää käy ihan niin kuin helposti. Mä huomaan, että musta on semmosia ominaisuuksia, mitä mä en tiennyt, että musta niinku onkaan. Nyt mä niinku innostun, mä luulin, että mä oon mikään myyntimies tai nainen. Mutta eihän hyvänä aika mun tarvi ollakaan, koska kun mä oon itse kokenut hyviä asioita mun kehossa, se riittää, että mä annan itselle tavallaan vaan sen luvan, anna hyvän kiertää. Että hei vau, ajattelin mä käytän sunrise, mä pääsen aamulla hyvin ylös, mulla on niinku valtava draivi. Mulla on niin kuin hyvä olla, eikä siinä vielä kaikki. Multa on lähtenyt migreeni, sokeriarvot on alkanut parantua, sokeriarvot menee niin alas, että mä voin kohta vapautua niin kuin diabeteslääkkeistä. Mikä elämäntilanne kenelläkin on? Mutta sata varmaa on se, että jokaisella ihmisellä, joka käyttää Kyani tuoteperheen tuotteita, heidän keho tulee parantumaan, mieli tulee niin kuin virkistyyn ja puhdistuun. Ja tavallaan niin kun, tämä olisi niin kun hyvä ottaa myös semmoisena niin kun haasteena ja tavallaan niin kun syynä tavallaan katsoa, että hei, et mihin se mun potentiaali riittää. Että hei, miksi mä en tavallaan olisi semmoinen ihminen kuin mä haluankin olla. Että mä haluan tavallaan, että ihan samalla lailla kun me Sirjakulan kanssa tullaan tekemään, niin tämä on tavallaan semmoinen tuoteperhe, että me tullaan tavallaan kasvaan ihmisenä niin kuin semmoiseen pisteeseen, että tavallaan vaikka meillä nelikymppisenä on vielä semmoisia asioita, että tavallaan niin kuin haluaa kehittyä ihmisenä, niin tavallaan se, että kun meillä on nyt konsepti, että me päästään tekemään niitä asioita, niin ajatelkaa hei, mikä hyvä olo siitä tulee. Ja tavallaan niin kuin itse golfvalmentajana, niin se mikä elämässä on niin kuin mielenkiintoista on se, että kun sä yhdellä elämän osa-alueella onnistut ja innostut ja tavallaan ylität omia rajoja, niin itse asiassa siirtyy kaikille muille elämän osa-alueille, jos sä annat sille vaan luvan. Toisin sanoen, ei tässä ole vaan tavallaan niin kuin kyse siitä, että okei, mä oon nyt tervehtynyt, multa on jäänyt niin kuin lääkkeen pikkuhiljaa pois mun sokeritasapaino on tullut kuntoon ja diabeteksestä on niin kuin parannuttu. Mut tavallaan niin kuin se, että me otetaan se niin kuin kokonaisvaltaisena mahdollisuutena. Hei, nyt mä tavallaan pystyn tekemään kaiken sen, mistä mä oon niin kuin haaveillut. Nyt mä tavallaan pystyn kohtaamaan niitä ihmisiä, mitä mä en ole aikaisemmin pystynyt kohtaan syystä tai toisesta. On se syy mikä tahansa. Mutta nyt tavallaan kun mulla on niinku puhdas niinku väline siihen. Mulla on tavallaan niinku lupa mennä niiden ihmisten luokse. Ei me tietenkään niinku mitään niinku tyrkytetä. Se ei todellakaan niinku kuulu. Vaan tavallaan se mikä kuuluu on se, että me niinku luonnollisesti kerrotaan tavallaan siitä, että mikä on tullut meidän omassa elämässä todeksi. Ja tavallaan niinku mä itse nostan niinku itselleni niin kuin myös hattua tavallaan siinä, että vaikka itse on ollut niin kuin myynnin koulutusfirmana, niin kuin myynnin kouluttajana, itse on tehnyt paljon niin kuin myyntityötä, niin se mikä mua oikeasti niin kuin myynnin ammattilaisissa itseäni häiritsee on tavallaan se, että et mun mielestä se pitäisi olla niin kuin tavallaan se ammattietiikka ja moraali niin kuin sillä tasolla, että me ei tuputeta mitään. Me ei kävellä sen toisen ihmisen tahdon ylitte ja tavallaan me ei niin sanotusti, miten se sanotaan, että me ei tavallaan niin kuin väkisi yritetä tehdä kauppaa. Vaan tavallaan oikeasti niin kuin me tehdään niin kuin tässä kokonaisuudessa, me annetaan sen ihmisen itse tehdä sen valinta, annetaan tehdä se päätös. Mutta tavallaan me tuodaan jokaisen ihmisen luokse se kokonaisuus, me jutellaan asioista kun ystävälle, että hei, että mitä sun elämässä tapahtuu, mitä sun niin kuin kehossa tapahtuu, mitä sulle kuuluu ja miten me saataisiin sun elämää niin kuin parempaan niin kuin jamaan ihan niin kuin rehellisesti. Ja tavallaan niin kuin nyt jo mulla on tullut ihmisiä niin kuin sanoo, että heitä on aikaisemmin pätkääkin kiinnostanut joku verkostomarkkinointi, koska heille on niin kuin tuputettu,
se on tehty väärin. Ja nyt tavallaan se tapa, millä mä oon lähestynyt niitä ihmisiä, niin ne sanoo, että ekan kerran heitä kiinnostaa tämmöinen verkosto, suosittelutoiminta, heitä kiinnostaa toi tuotepaketti. Ja ne on itse innostunut siitä kokonaisuudesta. Toisin sanoen, niin kun käännetään tämä oikeasti tämä asia niin, että me ei tarvitse niin kun tuputtaa mitään, me ei tarvitse tyrkyttää mitään, vaan me oikeasti luotetaan siihen, että se mikä on tullut sulla todeksi, se mikä on tavallaan sulle niin tärkeä asia, että sä haluat kertoa siitä niin kun läheisille ihmisille, niin tavallaan kun sä oikeasti uskot siihen kokonaisuuteen, sun ei tarvitse tuputtaa mitään, sä oot sen tuputtamisen yläpuolella, sä voit vaan niin kuin innostuneesti kertoa, että hei vau, mä oon saanut oikeasti semmoisen paketin, semmoisen tuoteperheen ja konseptin, että oikeasti mä pystyn elämään unelmia todeksi. Mä pystyn kutsumaan itseeni semmoiseen elämään, että mun ei tarvi niin kuin olla jossain niin kuin itsesäädissä sen takia, että vitsi mä haluaisin tehdä sitä, mä haluaisin tehdä tätä. Vaan tavallaan on kokonaisuus ja konsepti, että me mennään ja me tehdään. Ei tarvi niinku haaveilla mitään, ei tarvi jäädä mihinkään niinku itsesääliin, että vitsi kun ei ole mitään mahdollisuuksia tehdä asioita. Siinä on todella puhdas mahdollisuus tuotu jokaisen suomalaisen niinku luokse. Ja tavallaan ne, jotka haluaa olla yhteistyössä Jouni ja Sirja Cederholmin Dream Teamin kanssa, niin me jotenkin toivotaan, että jokainen teistä, joka tulee meidän lähelle, niin te tavallaan myös niin kuin kohtaatte meitä niin kuin ystävinä. Totta kai me jutellaan asioista, totta kai menee aikansa, että tulee niin kuin ihmisten välinen niin kuin luottamus. Mutta tavallaan niin kuin se, että niin kuin me niin kuin toivotaan, että sä niin kuin jaat sitä sun elämää, missä sä oot, että me päästään niinku sisälle siihen, että kuinka me voidaan auttaa sua, kuinka me voidaan viedä sua elämässä eteenpäin, että säkin saat kokea näitä asioita, että kuinka helppoa tää on, kuinka luonnollista tää on, ja kuinka ihanaa on se, että kun säkin haastat itses, ja sä saat onnistumisen iloa siitä, että aikaisemmin sä et uskaltanut tehdä näitä asioita, mutta hei, nyt sä uskallat, sä onnistut, se on helppoa, se on luonnollista, se on ihanaa. Ja sitten tulee se, että hei, mä haluan tätä myös niinku kavereille. Että tavallaan niinku siihen me niinku kutsutaan sua, että me voidaan tartuttaa, me voidaan auttaa. Ja me voidaan löytää sulle semmoinen niinku luonnollinen tapa tehdä tätä asiaa. Ja kun itse on ollut golfproona, niin mulla on tuhansia golfoppilaita ollut. Joka niistä golfoppilaista on oppinut sen lajin. Ja ihan yhtä satavarmaa on se, että kun sä tuut tähän Kyanin tuoteperheeseen mukaan, jokainen, joka lähtee tähän mukaan, jokainen tulee löytämään itselle luonnollisen tavan toimia, haastaa itseensä. Ja tavallaan se, mitä sä olit ennen tätä ja mitä sä oot sen jälkeen, kun sä lähdet tähän, niin mä voin luvata, että joka ikiselle ihmiselle tapahtuu myönteinen elämän muutos. Että tavallaan kaikesta siitä, mikä sua on jotenkin niin kuin häirinnyt, että sä et osaa, sä et pysty, sä et kykene, ei musta tohon, ja höpö höpö. Nyt sä saat semmoisen tuoteperheen, nyt sä saat semmoisia ystäviä, jotka tekee mahdolliseksi sen, että sä voit sanoa, hei, mäkin osaan, tää on itse asiassa helppoa, tämä on luonnollista ja tavallaan ei se ollutkaan mitään ihmeellistä. Koska se on aina niin kuin hyvä muistaa, että tavallaan, että ei tehdä helpoista asioista vaikeita. Ja tavallaan niin kuin jokainen ihminen tässä ajassa on varmaan niin kuin kyllästynyt siihen, kuinka niin kuin tolkuttomasti niin kuin myynnin ja markkinoinnin ihmiset käyttää ylisanoja ja tavallaan niin kuin korostaa asioita niin kuin verbaalisesti. Ja jotenkin tuntuu, että se informaatiotulva, se on niin kuin ihan niin kuin tolkuton, että ihmiset on jo niin kuin kyllästynyt siihen. Niin sitä enemmän me tarvitaan tavallaan tämmöisiä Kyanin kaltaisia niin kuin tuoteperheitä. Sun ei tarvitse puhua mitään toisen käden tietoa. Sä saat itse kokea sen,
mitä se on tehnyt sulle. Saat itse nähdä sen, mitä tämä on tehnyt muille ihmisille. Ja vaan se, mikä on totta, niin annetaan sen hyvän kiertää, annetaan sen hyvän tarttua. Ja tavallaan niin kuin haastetaan itsemme semmoiseen niin kuin elämään, että meidän ei tarvitse niin kuin millään tavalla kokea itsemme niin kuin vajaavaiseksi. Että vitsi, toi olisi kiva, mutta en mä osaa. Ei musta siihen. Todella, muista se, mitä sulle on tänään sanottu. Joka ikinen, joka lähtee tähän mukaan, kokee myönteisen elämän muutoksen, kokee sen, että hänen elämäänsä on tullut uusi oikea suunta. Hän on saanut välineitä, millä hän pystyy tekemään omasta arjesta ihan toisenlaisen. Ja tavallaan mä haluan tänään haastaa sua siihen, että hei, anna sä itsellesi oikeasti niin kuin mahdollisuus semmoiseen niin kuin elämänmuutokseen, jota sun todellakaan ei tarvi niin kuin katua. On jokaisen ihmisen lähtökohta, joka lähtee tähän mukaan, on se mikä tahansa, niin tässä kokonaisuudessa ei ole mitään semmoista, mitä tavallaan voisi joutua katua. Kukaan ei menetä rahaa, kaikille tulee niin kuin tavallaan terveyttä, hyvinvointia, voimaa, tulee mahdollisuus niin kuin ylittää niitä rajoja, mitä hän on ihmisenä ollut aikaisemmin. Ja monia muita asioita, että me saadaan niin kuin kokea, että hei vau, että nyt kun mä laitoin itseni likoon, nyt kun mä annan tälle kokonaisuudelle niin kuin mahdollisuuden, niin itse asiassa mä huomaan, että hei vau, tähän alkaa käymään niin kuin ihan luonnostaan. Mä huomaan tavallaan niin kuin kahviloissa ja erilaisissa paikoissa, mä huomaan semmoisia ihmisiä, joiden kanssa on ihan luonnollista ja helppo niin kuin jutella. Mä saan elämään uusia ystäviä. Me lähdetään niin kuin yhdessä rakentamaan liiketoimintaa. Ja tavallaan niin kuin jokainen ihminen nauttii tästä. Ja tavallaan niin kuin hienoa on se, että kun meillä kaikilla ihmisillä on erilaisia niin kuin luovuuksia ja lahjakkuuksia, niin nyt me voidaan antaa niiden kaikkien kukkien ja luovuuksien tulla niin kuin esille ja me voidaan niin kuin huomata, että hei vau, tällä oli tämmöisiä taitoja. Se pystyy tavallaan tuomaan esimerkiksi siihen, kun meillä on tiimi palavereita, niin yksi tuo sinne tavallaan niin kuin huumoria ja komiikkaa, toinen tuo sinne sitten niin kuin musiikkia ja yksi tuo tavallaan niin kuin se niin kuin innostuksen siitä, että hei, ajatelkaa, että aikaisemmin ihmisenä mä en pystynyt tämmöisiä asioita, nyt tää käy ihan niin kuin tästä vaan. Ja tavallaan niin kuin nähdään se, että jokaiselle ihmiselle on tullut konkreettinen elämänmuutos. Joten tässä kyäni Dream Team ja kaveruusvideossa, mikä on nyt sun eteen tuotu, niin loppukaneettina anna itsellesi mahdollisuus tulla toisenlaiseen elämään. Anna itsellesi lupa tavallaan uskoa siihen, mikä on meille totta, että sä selvität asioita niin kauan, että tavallaan niin kuin asioista tulee niin kuin sulle totta, sä saat kokea niitä omassa kehossa, omassa elämässä ja sä huomaat, kuinka kaikki se, mikä on tullut myös meille todeksi, voi tulla samalla tavalla sun elämää luonnollisella tavalla todeksi. Ja ota meihin yhteyttä joko muhun tai Sirjaan, eli mun puhelinnumero on 050-36-40-363. Ja voit soittaa uudelle ystävälle, voit sanoa, että ei mä näin YouTubesta tommosen fiksun olosen videon ja mä haluaisin keskustella mun elämän tilanteesta, että miten tää tuoteperhe sopii meidän perheen tilanteeseen, milloin olisi oikea aika lähteä mukaan ja mitenkä tää startti tehdään. Jutellaan yhdessä, istutaan alas, jutellaan ja varmasti löydetään tapoja, miten sullakin on niin kuin helppo ja luonnollinen toimia. Ja tavallaan sä pääset nauttimaan samoista asioista kuin me, ja me päästään yhdessä tekemään unelmista totta. Tervetuloa mukaan. Moi!